En ehtinyt sanoa, minne halusin, mutta hänhän osasi lukea ajatuksen, joten kai tämä on se paikka. Herra, oletteko kunnossa? Siinä seisoo nainen. Minä olen poikamies. En ole kertaakaan surullut naista, kuinka traagista. Mutta tämän reissun myötä tilanne tulee korjautumaan. Vihdoin. Odota! Minne sä juokset, pikkumenninkäiseni? Unohdit tämän. Hän unohti sen varmaan tahallaan, että minä voisin palauttaa sen hänelle. Niin. Odota minua, oi suloinen Elisabeth. Niin. Täytyy sanoa, vaikuttaa lupaavalta. Ehkä tämä ei sittenkään tule olemaan hullumpi reissu. Tuon täytyy olla hänen talonsa. Elisabeth, taivaan tähti. Olipa se huono, antakaa muodottaa alusta. Elisabeth, kukkalaatikko neljitti. Mikä mus on vikana? Prkl. Elisabeth, en tiedä mitä sanoa. Sanat eivät tottele minua tänään, mutta mulla on lupaan. Olen sielutani rohkea runoilija. Tule sisään. Oh, don't mind if I do. Elisabeth, sydämeni jalusta. Päälläsi seison. Sydämeni siis, ei kun... Anteeksi kovasti. En tiedä mikä minua vaivaa. Yleensä olen erittäin taitava sanojen kanssa. Minulla on käynyt näin vain kerran ja se oli kun minua pyydettiin tekemään runo miehelle. Älä sano. No. Elisabeth on mies! Mitä hemmettiä tätä tarkoittaa? Mä ajattelin silloin, kuinka traagista, kun en ole saanut naiselta koskaan suukkua. Hetkinen. Kuinka traagista, kun en ole saanut naiselta koskaan suukkua? Transu! Se matkatoimiston karhu, kun se pystyy lukemaan noin väärin. Minne sinä juokset?